Tää on äärimmäisen hyvin, hyvin varusteltu alus. Nice. Koska missäs muualla niinku tätä lähtis soittamaan kuin ydinreaktorin vieressä? Niin. Mä yritän tanssia. Juu, onnistuu. Breakdance onnistuu hyvin tässä pelissä. Juuri noin! Okei, okay. Kapteeni psykoottinen episodi on ohi. Täytyy palauttaa näin takaisin. Joo. Ai fabrikaattori. Joo, siellä on fabrikaattorissa on lahja. Pist. Fabrikaattorissa. Fabrikaattori on. Hetkinen. Se on täällä. Eiku? Se on tämä näin tässä. Joo. Anna poliisia. Joo, sä, mä ajattelin, että sä tarvitset. Sä tarvitset. Mä se on tota, craftää anna poliisia sitten. Ei, jaa, kyllä se on ihan sulle. Ole hyvä. Kiitos, kiitos. Täällä on joku rahti. Ouch. Ouch. Mursin jalkani. Joo. Täällä on, pääsee ulos tästä luukusta, tai siis ilmalukko. Tutkitaan nyt tää koko paikka saman tien. Joo. Täällä on muutama. Niin, meidän tehtävämme on tosiaan tappaa merihirviö. Molokki. Yeah boy. Joo, ja se ei ole semmonen roskis. Niin kuin ootte ehkä tottunut. Joo. Onko tota aseita missä? En oo nähnyt. Meillä on tosi kaksi turvamiestä, että ne on niinku sellaisia ensimmäisiä, mitkä syödään. Mä otan itse asiassa. Settingsiä. Ai! Se on tästä. Joo, ne on ne tikkaat on hyvin vaarallisia. Hyvin, hyvin vaarallisia. Joo. Täällä on tota yksi tämmönen ovi, missä on unauthorized access. Okei. Okay. Olisiko on tämän takana sitten aseet. Okei. Okay. Eli täällä niinkun alimmassa kerroksessa ihan oikealla. Okei, okay. No mä täytyy tulla sinne. Tosiaan tästä torniin pääsee kahta eri reittiä. Täällä on kuusi, tällä hetkellä viisi sukelluspukua. Ei kun tää onkin ilmalukko. Onko se täällä ilmalukon vieressä? No, täällä joo, tästä yhdet portaat ylös vielä ja tossa oikealla. Tässä on unauthorized. Joo, siellä on, näyttäis olla täällä on aseita. Joo, täällä on aseita. Täällä on muuten hirveä matka muuten ladata noita tykkejä. Joo. Mikä se on? Mä otan haulikon nyt. Se on yksi body armori löytyy. Mä niinku... Tuu niinku ollaan alinkerros ja sitten ihan oikealle. Täällä meillä on myös syvyyspommeja. Joo. Siihen suuntaan. Joo. Meillä on raidetykki myös eteenpäin. Haa. Aina voi täällä jo SFG tota, klippaita. Onko ne sitten toisessa? Okei. Nimeän aluksen. Eli meillä on tota... Aluksessa on yhteensä viisi kerrosta. Viides on siis torni. Ensimmäinen on... Meillä on siellä viisi huonetta ensimmäisessä kerroksessa, josta kaksi ensimmäistä on pilssivesiä. Jaha, meillä pistää NPC tällä hetkellä lisää bensaa reaktoriin. Siis joo. Henri tota... Siis mä oon lukittuna tänne.
Okei, haluatko sä pois? Aika pystyy avaan ton oven. Haluatko sä pois? Joo. Okei. Okay. Joo. Mä varmistin vaan, koska jotkut viihtyy aseiden kanssa. No ei mulla onneksi oo ahtaa paikan kampaan siinä mielessä. No sä et pysy sukellusveneihin töihin, jos sulla olisi. Niin, se on ihan totta. Mut Nikola varmaan haluaa aseita, että... Eikö sä ottanut sille mitään kivaa? Mä voin ottaa Nikolalle, vai mitä Nikolaa sä haluat, mikä ase? Haulikko ihan jees. Mä tuon sulle shotgun. Laittaako rata? Ota siitä vaan. Mulla on jo haulikko. Ota vaan Nikolalle. Tässä on siis Riot shotgun. Onks täällä sitten? Juuri se. Joo, ei täällä on pateja, ei siis. Eikö shotgun shell? On sinä yksi ylimääräinen? Joo. Alright, mä vien Nikolalle. Joo. Hieno homma. Lähetään liikkeelle, ettei polttoaine kulu turhaa. Eli alin kerros, tarvitaan se, että missä on pumput, niin se on ykköskerros. Se on ykköskerros ja pumput. Kakkoskerros on se, mistä kiivettiin sinne asevarastoon. Kolmonen on asevarasto, ampuma. Siinä on myös tykkitornit keskilaivassa, tai periskoopit, missä on tykkitornit. Ja komentokerros on neljäs kerros. Joo. Tässä on niin kuin... Hetkinen, näitä on jopa kolme päätikkaita ja sitten niinku edessä ja takana vielä pienemmät tikkaat. Lähdemme etenemään kohti. Jos mä haluan mennä täältä periskoopelta tänne armory, niin missä se on se? Armory on kiinni tällä hetkellä. Se on, mä tuun neuvoon, Nikola, missä sä oot. Mihin te menette? Periskoopella. Tämä on Ollaan sitten matkalla, että... Joo. No mä menen tonne komentoon silloin, kun ei tästä nyt oo... Tästä on... Tuolla on noi puut, okei. Edessä kello 3 alieneita. Ei vauriota, ei kontaktia. Ollaan menossa autopilotilla tällä hetkellä. Tää on ihan kohtuullisen hyvin aseistettu. Tässä on raidetykki muun muassa etukannalla, millä meidän pitäisi se molokki tuhota. Kaikki muisti tehdä niin kuin noi testamenttisainen matkaan lähtöä. Joo, tossa Nikola on. Jaha, siellä tapahtuu tulitoimintaa ulkopuolella. Kello 6 alhaalla näyttäisi olevan lauma. Ne on jäänyt jälkeen, tosi me joudutaan sukeltamaan lähemmäs niitä. Joo, siellä pohjaan on tulossa alieneita, että by the way. Okay. Joo, Plantford, on strauma. Nyt todennäköisesti. Okei, kolmas huone, ensimmäinen kerros täyttyy vedellä, siellä on alieni todennäköisesti. Eli kaikki torjunta. Diving suit. Joo, löytyy tornista, viidennestä kerroksesta, mutta siis... Kuusi mun jalan, kun mä menin kapuis. Joo, meillä on todennäköisesti alieni tullut nyt niin kuin ensimmäiseen kerrokseen. Joo, mä menen sinne. Joo, se täytyy varmaan tuota, siellä on reikä. Reikä, joo, tää botit on... Tai nää tekoäly on myös hoitamassa täällä. Joo, mä pistin ne automaattisesti etsimään niinku noita. Joo. Oh! Ups. Reikä, alieni pohjassa. Niin mä, joo, viimeinen huone, ensimmäinen kerros, niin on reikä kans. Eli siellä on alieni. Ja sitä punaista juttua näyttäisi olevan niinku tossa alhaalla, siirryn manuaaliseen ohjaukseen. Joo. Ja edessä... Mä tarvin apua ton alienin tappamiseen. Nikola, missä se on se alieni? Ihan mataa pohjassa. Me ollaan menossa muuten alas, koska täällä on liikaa vettä. Mä sain sen tapettuna, joo. Hyvä, just joo. Täällä Nikola. Korjatkaa ja tyhjentäkää toi perähuone. Kakkoskerros perähuone on täynnä vettä.
reikä on tossa ensimmäinen kerros, viimeinen huone, eli vasemmalla. Me ei joo pysytä pinnalla. Työn alla. Ensimmäinen huone ensimmäisestä kerroksesta on myös ottanut palastitankki, niin siellä on reikä. Eli niin kuin koko se ensimmäinen kerros on, siellä on edessä ja takana reikiä. Joo. Yksi tankki on ok. Joo. Joo, se viimeinen huone, eli niin kuin docking portti, niin se on niin siitä pääsee ulos, mutta se näyttäisi olevan kunnossa. Te, kuka siellä korjaa? Se on varmaan botsi. Joo. Oh, jollain. Okei, okay, päästään taas liikkeelle. Se on hyvä, että otettiin näitä botteja mukaan. Päästiin 500 metriä eteenpäin ensimmäinen vuoto, mikä pakotti meidät pohjaan. Paljon meillä on matka? On vielä 4 kilsaa ja kello 2 näyttäisi olevan alieneita, että silleen niin kuin saattaa tulla yläkanteen. Se on vaks, sen tulee. Miksi näitä luukkuja pystyy avaamaan välillä? Ne niin kuin menee kiinni. Tällä vuoto. Vuoto on 4. kerros, eli komentosillan ensimmäinen huone. Ja täällä ylhäälläkin on määrä. Onks tossa niinku alieni vai? Tossa on alieni. Eikö ookki? Täällä, mikä tää on tää... Diving suitti on. Oli tulossa läpi. Saattaa olla joo. Joo, hienoa. Mulla ei sit oo ammuksia aseisiä. Joo, mulla on paljon ammuksia. Joo, se yrittää tulla tuolta läpi tää... Otas hajottaaks... Komentosillan... Komentohuone ton... Päätteen vieressä on haulikko. Haulikko löytyy tosta komerosta. No tää on tosi loginen. Tää yrittää joo. Diving suitti huoneessa ohkia löydyttää alieni tulla läpi. Niitä tulee kello 2 lisää. Onko se... Toi on alieni joo. Onko se... Eikö se kuole? Niin se ruokaa. Tossa on... Tossa sukellus... Tai tässä diving suitti huoneessa on tulossa. Näkyy sen selkää, näkyy tosta se on niin puoliksi tässä sisällä, mutta se ei pääse läpi kun työn suuntaan. Kiva. Kiinni. Joo, nyt se katos. Joo, ne tulee niinku mun ruudulla niinku tän aluksen läpi tän noja. Joo, ne saattaa joskus lipata silmään. Joo, tästä oikealta yrittää taas tulla. Tästä varuskelus. Pitäisikö se päästää sisään, jos sitä ei pysty ampumaan, vai mennäänkö ulos? Mä pistin sähköä ulos, mä en tiedä kuinka tehokkaita nää on, mutta tällainen mahdollisuus on. Takaa muuten saattaa tulla aika paljon alieneita. Tuolla on tietenkin määrä. 5. kerros ensimmäinen huone, eli se, missä on nää puvut, niin... Joo. Joo. Joo, se yrittää tulla tosta läpi, et periaatteessa meidän pitää... Vois kyllä tappaa sen. Joo. Meikö me ulos voi päästä niin mitään ensin? No mä pistän veijuntaan tän sitten, jos menette ulos. Mä kerron, kun nopeus on 0, että... Mutta painoa, että mulla on jo ase... Tai siis ammuksia, mä en pysty. Ota haulikko tosta mun vierestä kaapista. Joo. Mä voin tässä sulle oliko ammuksia. Jees. No mennään ulos. Älkää vielä. Tää meillä on 14 kilsaa tunnissa nopeus, että... Okei. Okay. Te sukelsin pois tosta alienin keskittymän vierestä ja... Joo. Pysähdytään niin... Sitten kun tää siirtyy leijuntaan, niin sitten mä sanon, että voi mennä. Ennen sitä ei kannata. Vähän huono, kun ei pysty jackkään tuohon niinku... ...ukuntaa. Okei, meillä on niin ilmeisesti kiinni nyt jokin. 0 ja 0, voi mennä ulos. Alright, otetaan Otiks täällä... Eikö joo, ei. Mennään vaan. Siinä ei alien... tykkimies ilmoitti ampuneensa yhden. Hetkinen, tosta. Mistäs mä pääsin?
Ei kun... Onks täällä hei niitä? Onks täällä underwater scootereita? Mä otan sen. Tässä on yks. Joo, tossa ja mä löysin jo itelleen. Niin siis sä otit sitten just... No tossa on toinen. Siin otas, joo. Niin sitä, onks tää ainoa? Joo, siellä takana pitäisi olla. Siis ton viidennen kerroksen viimeinen huone vasemmalta siis yhteensä. Okei, missä... Docking portissa on hull breach. Toinen huone, viides kerros. Eli niin kun... Oletteko te muuten vielä aluksessa? Ollaan vielä, joo. Joo, mennäänkö me nyt ulos? Joo, me ollaan valmiita tässä. Mennään ulos. Halo? Joo, minkä vaan. Jes. Okay. Tästä pääsee? Mistä avautuu? Varmaan custom nappi. Hatch. Mistä avautuu? Custom hatch. Okay. Ottakaa hetken aikaa tää... Mistä? Autopilotti sekoilee omiaan. Joo, tästä ei ylhäältä ei pääse. Siis sen niin kuin viimeinen huone, eli menette vasemmalle. Niin siinä on airlock. Siitä pääsee ulos. Täällä, okei. Okay, joo, no. Nyt on nollassa taas, nyt se ei autopilotti enää sekoile. Joo. Näköjään täytitte sen vedellä. Missä se oli se mörkkö? Tehkää tarkistus, että onko se elossa vai kuollut, koska... Joo. Tykkimies väitti ainakin niin ampuneensa yhden. Tää oli raportti. Oli joukkoa toi. Onks sulla taskulla? Sukellussohdot on muuten kans käteviä. Tekoisitkö nää? Niin sukellussuojelmistakin. Joo, ne valasi aika hyvin. Näy mitä. Joo, tarkistan tän ihan pohjaan. Me mentiin nimittäin aika lujaa. Tän jälkeen tuli ilmoitus, että on ammuttu yksi alieni. Joo. Niin kun, siinä joo, ei täällä näytä. Joo, mä kiersin koko aluksen, niin ei täällä ei oo mitään. Tää on niinku clear. Tää on ihan hyvä homma. Joo. Tullaan takaisin sisälle. Siis se oli se. Komentosilla ollaan muuten lisää sitten aseita, jos haluaa. Joo. Tuu vähän tänne oikein. Kuinka silloin löytyy myös kukkarukku tosta kaapista. Että... Mä en tos skuutterin tohon noin. Joo. Ootteks te sisällä jo? Joo, sisällä on. Tuli nyt taas mennä uusi pötkylä tonne reaktoriin. Eli voi lähteä liikkeelle. Joo, täällä on myös. Olemme liikkeellä. Oliko se... Oksygen... mikä se on? Generaattori. Varmaan... Se on täällä kakkoskerroksessa vasemmalla. Alienit on taas meidän kimpussa. Tykkimies ampui jonkun. Joo. Okei, niitä on yläpinnalla tällä hetkellä taas. Heti kun lähdettiin liikkeelle, niin niitä tuli kimppu. Joo. Hoho. Fire in the hole.
meillä on viides kerros, kolmas huone, vuoto. Siellä on luultavasti alineita tullut sisään torniin. Tuutteko tappaa? Joo. Tossa. Eikö hetki mä oon määrä? Pysty sä vaan. Mä oon viiden. Sitten me ollaan vajoamassa kohti punaista juttua tutkissa. Mä en yhtään tykkää tosta mikä toi on. Siellä on joku tosi iso kello seitsemässä. Joku tosi tosi iso. Ja tässä on sitä punaista ympärillä. Ollaan pohjassa kiinni. Joo. Ollaan tässä nousemassa ylöspäin. Sitten tää herjaa vielä jostain. Se on nyt kolmas huone on Halbridge edelleen. Siis pienessä kerroksessa. Konehuoneessa Halbridge. Suoraan suoraan ylhäältä yrittää päästä läpi. Periaatteessa mulla on hyvässä kunnossa. Joo. Eli sitä tulee taas kello 400 alieneita. Okei. Okay. Tykkimiehet ilmoittelee, että siellä kuolee. Saatteko te noin tekstiviestit? Joo. And it's joo, kyllä. Pistäkää vaan latautumaan toi puvun happimaskit ja täytyy ennen kuin mennään Molokin kimppuun, niin ladata aseet. Täytyy mennä porukalla asevarastoon ja hakea sieltä ammuksen. Okei. Tuo ihan vasemmalla tai ylhäällä joku. Varmaan ihan. Joo. Nää on yllättävän tehokkaita nää älyttömyydet. Joo. Hoitaa. Tossa on joku veltari. Joo, meillä on etukannella yksi. No niinpä on. Eli se on nyt viides kerros torni, et ensimmäinen huone tosiaan on. Joo. On tosiaan niin vuoto. Vuoto on kohta korjattu. Joo. Yes. Mut se, nyt se hakkaa lisää sitä, eli siellä tulee alieni sisään tonne torniin. Joo. Siellä joo. On nyt yksi alieni tornissa. Vai saitteks te sen? Katotaan. Mä pidän sitä ainakin vielä. Se on ulkopuolessa tossa niinku... Joo. Se niinku ilmeisesti yrittää päästä läpi tosta, mutta se pitäis niinku tappaa. Olis jotain niitä welding foilia jossain? Jossain niin tuolla... Ja siellä...
fabrikaattorihuoneessa pitäisi, tai siellä lähellä niissä lokkereissa pitäisi olla welding tooleja ainakin. Joo, se on ne siinä kattokassi, ne on tossa, tossa noin niinku teidän, teidän kahden pään päällä. Jep, se pitäis, mä voisin kyllä, mikä meidän vauhti on? Vauhti on tällä nolla kertaa, me ollaan kellunnassa. Pystytään muualta. Okei, mä voin mennä tohon ulos tappaan sen. Joo, tää pysyy aika hyvin pinnalla, jos... Tai tasaa tän, jos ei tule enempää vettä sisään. Myöskin viimeinen huone kolmannesta kerroksesta on moottorihuone, niin siellä on Halbridge. Nikola, läheksää sinne tarkistamaan tilanne. Okei, siellä on... Ulos vai? Ei, kun kolmas kerros, viimeinen huone, engineer-ruumi. En mä kuulu mitään taas, tää netti on niin paska. Kolmas huone, engineer-ruumi, siellä on alieni todennäköisesti. Pitäis tappaa. Joo, ja tornissa. Joo, mä en pääse tonne ulos toi juttu. No niin, tuolla missä ne just on. Joo, tornissa oli, niin mä... Nyt se on kovetosillalla. No mä en tota siit. Onks se vielä elossa? Mä tapoin sen. Jes. Joo, se pääsi tosta... sukellut tuloista. Joo. Mä oon tästä tosi lakinen mulla tää. Joo. Tää on loppu. Vetin kuulista. Raminus vielä hengissä. Mä oon vielä hengissä, mua purtiin ja tota noin niin näin edespäin, mutta... Sä oot aika huonossa vapessa. Mä tässä hoidan nyt sen tällä hetkellä. Mä lähden... Joo, mä alan tipahtaa tähän näin, niin mä etsin tieni nyt tonne medikaalitilaan. Siellä ei oo hirveesti vettä. Muuten vähän hankalassa paikassa. Se medikaalitila. Se muuten oli. Onko se täällä vasemmalla? Reaktorista vasemmalla. Okei. Joo, täällä on. Loogisesti se on noitten niin... Sinne missä tulee eniten vaurioita. Saako noita welding tankkeja täytettyä? Katotaas. Jos niitä on ollut täällä lokkereissa. Eikö täällä on, joo, täällä on welding tankkeja, mutta sit mä en tiedä saaks niitä niinku sitten. Pitääköhän niitä sit niinku craftata erikseen. Täällä on etanoli ja aluminium siinä, jos luo craftille semmosia. Mechanical engineering level 20. Ja mä pystyisin tekemään sellaisia. Joo, ei tarvitse olla mainittaa. Yes, no. Ei edes jopa edes. Täällä on aika paljon näitä well tankkeja näissä lokkereissa, että sit jos ne alkaa näistä lokkereista loppuu, niin sit voisi tehdä lisää. Jep. Sitä näin on sekin. Raminus on ilmassa, joo. Se puri ja raapi niin kuin meidän kotikissa. Tässä on Bridge. Joo, täällä kuuluu aika voimakkaasti toi. On
joo, annas nyt niin. Joo. On tossa ylempänä. Se, joo, onks se täällä ylempänä? Joo, tuo ylhäällä on vasemmalla. Okei, okay, eli aluksen taulu näyttää, että niinku vettä on yllättävää vähän näyttäisi olevan taas korjaantunut. Mitäs laskee? Joo, vesi laskee. Onks toi tulipalo jossain? Se on se flare. Okei, okay, jatketaan matkaa. Jatketaan matkaa. Joo. On diving suit täällä lattialla. Okei, alineita on taas tarjolla näköjään. Aha, fabrikaattorihuoneessa. Täällä ylhäällä breachi. Joo. On. Siellä on aika iso reikä ja se on täyttymässä vedellä. Täyttynyt. Korjaan. Voit sä apua? Nyt on paikattu. Okei. Okay. Joo, tää on kunnossa. Onneksi satuin just olemaan tossa oksygen generaattorissa. Niin ylhäältä tulee lisää. Nyt on luultavasti kannessa kiinni. Joo. Joo, tykkimies sai sen. Aha, jossain oikealla ylhäällä. Tää näyttää puhdasti. Ouch. Toi oli ihan törmättiin kallioon. Se oli autopilotti. Tai sanoisin autokolari. Siirryn manuaaliseen ohjaukseen, koska se on vähän turvallisempi. Henri, hirviö edessä, hirviö edessä. Se on meidän kannessa. Ootsä Nikola tajuton? Joo, tornissa. Todennäköisesti. Meillä on iso hirviö takakannessa. Iso hirviö. Okei, mä menen. Tuntematon hälytys. Se on nyt kello 8. Tosi iso hirviö. Nikola. Sanoppas vielä niin kauudelleen, missä se on. Tornissa todennäköisesti, tai jossain vasemmalla. Ylemmässä vasemmalla. Mikä toi nyt on? Mä en näe, kun ruutu on niin sumea, että mä en näe, että mikä toi on. Oho, me törmättiin siihen hirviön. Se on meidän takana. Joo. Juuri takapuolella, eli vasemmalla. Tulee... Tornissa taisi tuli kello 10. Okei. Okay. Olikohan se sitten joku, että sä toi alus heilahti ja sitten törmäsit jotenkin? Joo. Kävästi toi Nikola törmäsi. Mä en tiedä yhtään mitään. Meillä on jossain vuotta. Onko ruman näköinen mörkö? Onko nyt jellyfish? Siinä on iso ameba ulkopuolella ja se hakkaa meitä. Se on tausuma. Nää on niitä tilanteita, kun mä oikeesti... Se rikko ton tornin ensimmäinen huone, viides kerros. Siinä on reikä. Joo. Okei. Okay. Sitten meillä on myös kakkoskerroksessa niin vettä, jos...
jostain syystä. Kolmoskerroksessa etu ihan nokka. Siellä on niinku reikä. Todennäköisesti ehkä tullut alieni sisään. Joo. Se iso monsteri, niin sen olinpaikasta ei ole tietoa. Mut meillä on todennäköisesti tunkeutuja keskilaivassa kolmannella kannella edessä. Jokinlainen vuoto myös komponehuoneessa, mut se on kai hoidossa. Ehkä. Se on pitäis olla takakannella se iso monsteri, mut se saatto kuolla. Okei, se on... Se on... todennäköisesti kuollut. Siinä on pikku kaveri tossa noin niinkun... kello 10:ssä. Yrittää järsiä kantta. Joo. Joo. Pääsit sä aluksen takas? Joo, onks sä ulkona? Niin sä oot kuollut. Eli sä et oli kuollut, niin se, että mä menin respawnas kautta. Mä en muista paljon, se on varmaan aika pitkä respawnsaika tällä hetkellä. Niin Henri, pystytkö sä tekemään tolle... Nyt on kolmas kerros sekä edessä että takana reikä. Ja takana joo. Tuli juuri vedet sisään, eli siellä on todennäköisesti alieni. Katotaas. Joo, täällä takana on vuoto. Mä tarkistan tän. Joo, tää on ihan rikki täältä. No, mutta onko siellä alienia? Ei näy, en näe. No, täytyy tulla apua sitten. Taas tota, onks se sitten tässä ylemmässä. Joo, vasemmalla on korjattu. Ei näkynyt alienia sisällä. Okei. Mites oikealla sitten se keula? Oliko se ihan siellä ylhäällä? Siis kolmas kerros. Eli se on itse asiassa se asevarasto. Eli sinne pitää mennä kakkosen kautta. Sä muistat missä on. Joo. Täällä on kohtuullisen paljon vettä. Aa, täällä on alieni. Täällä on alieni. Missä? Sun vasemmalla puolella. Tässä. Onks tää kuollu? Se on kuollu. Aa, vitsi mä pelästyin. Se on mun lounas. Vitsi mä pelästyin. Okei. Okay. Täällä näköjään pitää availla näitä ovia, et koska niinku kaikissa tiloissa ei ole pumppuja. Joo. Joo. Että niin. Se pitääkö se käydä manuaalisesti tappamassa? Vai saako se jään jotenkin hajota? Ehkä meillä on vähän ongelmia ton reaktorin kanssa. Pätkäs hetken aikaa tuossa. Okei. Joo, tässä menee jotain punaista ohi. Plastic steel bar.
se näyttäisi olevan niinku tossa kello 10 nyt kiven sisällä. Joo. Et niinku huonolla lykyllä niinku jonkun urhean on mentävä sukelluspuvussa ja tapettava se. Ja toi niinku ääni on se, että meillä tulee osuu alus niinku tuohon seinään tossa. Jos tarvii olla urhea, niin mä voin olla urhea. Varmaan porukalla kannattaa mennä. Onks revolverissa? Siinä on 6 latia varmaan. Juh. Joo. Se on varmaan tehokas ase kumpikin, ettei tappaa nopeesti. Tulkaas komentosolle kattoon tätä tilannetta, niin... Joo. Tästä päänäytöstä. Eli, okay. Eli niinku tossa se waypointti on suoraan tohon ylös, missä on jonkinlainen tommonen iso lätkä, mut se on niinku kiven sisässä. Ja meidän taas niinku alapuolella on jotain outoa. Niin tommosia jotain pisteitä. No ei niinku näytä tavalliselta alienilta. Joo, ei, se on jotain niinku tämmöstä orgaanista massaa. Joo, no. Kai se niin. On varauduttava sitten. Niin. Kun noin hyökkäykseen. Niin, no siis kun me ollaan tässä hetki oltu. Okei. Okay. Niin me otetaan vaurioon. Mut että se molokki, joo. Niin... Onko se alhaalla vai onko se niinku ylhäällä tossa noin? Niin. Niin tossa... Kiven sisäpesällä pitäisi olla joku iso hirviö. Joo. 37 metriä molok. Niin. Joo. Valmiina. Okei. Okay. Kello 8:ssa yksi iso heittaa. Molokki kello 8:ssa törmäs meihin. Oh! Oh! Oh shit! Kaakeen äkkiä sukellut puun. Älä nyt! Älä räkki. Se on meidän alapuolella. Otan etäisyyttä siihen. Oh. Se on kello suoraan alla. 40 metriä. Tykkitornit vaan laulaa. Tulee kohti. Varmistautukaa törmäyks. Oh. Törmäs meihin. Mutta tästä me ollaan nyt yhdellä tykillä vaan pystytty sitä ampumaan, että... Okei. Okay. Täällä on vuoto. Vuoto, ykköskerros, ensimmäinen huone. Se on se hakannut päätään siihen tai jotain tentakkelia. Joo. Korjaan. Onko se missä? Joo, vuoto korjattu. Kello viisi. Okay. Oi. Taas mä tulee tentakkelista. Oh. Ouch. Niinku, nyt tää tilanne, mikä nyt on yhdistettynä mun tähän niinku lagiseen peliin, niin... Vaurioita, ensimmäinen kerros, kolmas ja neljäs huone sekä takana... Neljäs, joo. Kerros takaosa, se on hakattu itse kiveen. Taakse. Älä mene taakse. Siellä on, se on oikeesti vaan vaurioita tullut siitä, että on osuttu läheiseen kiveen. Joo. Mä otan etäisyyttä nyt tohon noin. Ajattelin. Mitä tässä tapahtuu? Tästä tikkasta tippuu vaan koko ajan. Okei, meillä on negatiivinen kelluvuus. Tää ei välttämättä nouse enää. Vettä on toinen kerros perää, kolmas kerros perää, neljäs kerros perää. Jos ne sais tyhjäksi, niin mahtaa nopeesti, se olisi kiva juttu. Koska sit me saatetaan voittaa tää peli. Yritän päästä tonne, mutta tota, ei heiluu tää alus jostain syystä. Jostain kumpan syystä, joo. Jostain syystä, joo. Se vipun ovi nyt. Me yritetään päästä sillä, että... Älä nyt vittu, avaa sen vipun ovi nyt, saatana vittu. Oi. Mä yritän tulla sinne, mutta kun mä en päädy.
Ei. Autopilotilla maintain position. Se on suoraan ruma kello täällä. 2 tulossa päälle. Onpas se ruma. Se on alieni. Se on kello 2. On. Mulla on revolveri. Vaurioita ensimmäinen kerros, ykkönen ja kakkonen huone, eli pilssi. Mä otan etäisyyttä siihen, se on meillä kello 2. Hakkaa nyt etukanta. Saatiin tosiaan raidetykkillä. Toi meidän S-tykki. Tykkinainen tossa noin nyt paukuttaa juuri takakannelta sitä. Joo. Se on melkoinen peto kyllä. Tulee kohti. Okei, valmistaudutaan törmäykseen. Oho! Oi. Täällä lentelee tota porukat. Olisin kerroksen alemmas. Mulla on kohti kuollut! Oh, se on kuollut! Submarine out of cavern to claim the reward. Onks se, okei, onks missään mitään sellaisia vuotoja, mikä estää meidän liikkumista? Ei. Se oli äärimmäisen väkivaltaista. Joo. Joo, mä mistä mun taistelun, kun mä ajattelin tälle. Yritin päästä korjaamaan paikkoja. Joo. Se on ihan tämmönen... Jännittävää. Okei, nyt meillä on vähän ongelmia. Meidän täytyy sen raadon ohi päästä, mutta... Apuu vaan tuusen. No itse asiassa raato on nyt meidän sukellusveneen päällä, että niinku... Me hinataan sitä mukana, että... Tää on autopilotilla tällä hetkellä. Mennään plasmakutterilla palottelemaan. Joo, sen täytyy varmaan grillata saman tien. Toivottavasti te tykkäätte niinku mustekalasta. Joo. Meillä taitaa olla niinku kudit muuten loppu sopivasti. Oliko niitä tota ammuksia jossain? Mitä ammuksia sä? Mitä? Siis kolkaleja varmaan. Kolkaista. Ai niin. No mä oon ladannut niitä nyt tonne toi tykkitorneihin, mutta siis meidän raidetykki etukannella on tyhjä. Se ammuttiin. Ja okei, tuo pohjan ja takakannen tykkitorni näyttäis olevan ihan kunnossa. Joo, meillä on telakoituminen tällä hetkellä menossa tukikohtaan. Joo. Yeah. Sitten me ollaan joka ajalla pilkkoon tätä. Meistä on edes niinku rikki. Tää ei oikein osaa. Meillä on... Hetki, olis tässä friendly firea, mitä... Joo, sehän on ihan varma. En mä sanoa vaan tietysti. Okei. Okei. Tällä hetkellä telakoitumassa niin, tonne asemaan. Olemme telakoituneet asemaa. Oi. Ensimmäinen tehtävä. Pelihahmot on vaavorioitunut. Molokki onnistuttiin tappamaan, vaikka se heitteli meitä ympäriinsä. Joo.
onneksi meillä oli tekoälyä auttamassa. Oli joo, ne oli yllättävän tehokkaita, koska siis teillä menee uskomattomia aikoja löytää se vuoto muun muassa. Joo, se on hyvä, että on niinku tavallaan jo aluksi ei joka puolella on porukkaa, kun tavallaan sitten joutuu ravaan muuten. On ja siis joo, pystyy tehokkaasti käyttämään noita tykkitorneja. Joo.